laitatte noin nopeasti noin tohon tabiin? Niin Mulla joo. kestää aina. Noin vaan lähtee aina. Onko kaikki mukana? Kaikki on mukana. Joni tulee sieltä perässä. Mä voin käydä paittaan sen. Joo, juokset vittu homma. Joku juoksee edellä ja se sprinttaa vaan siinä, niin... Missä se on? Tulee! Ei vittu! Hullu! Mitä helvettiä? Peta! Kuole! No niin! Ei se vaikeampaa ollut. On aika vaikea osua loppujen lopuksi. Niin oli. Juu, se liikkuu niin hirveen nopeesti. Mutta siis sekään ei osu, jos sä... Siis mä kävelin vaan takaperin koko ajan. Niin, No siis et kun mäkin pysähtynyt kävelin ollenkaan. takaperin, sit se tappoi mut kun mä yritin kääntyä ja lähteä juokseen, kun mä luulin, että se saa mut kiinni. Joo, se ei saanut kiinni, kun mä kävelin koko aika takaperin. Se pysähtyi ja sitten yritti tökkäistä sua. Niin. Ja pääsit just tarpeeksi kauan. Tähän toi yksi ajattelee tuolla huoneessa. Samaa mäkin mietin, että mitään perheväkivaltaa meidän naapurit luulee, että Saku harrastaa, kun kuuluu hirveä kirkkuna täältä. Huohottaa. Toinen. Jaha. Ai. Joo. Aha, nyt on kyllä hieno kaupungin raja tossa. Maisema on kyllä uskomattoman hieno. Voikaan sinne hypätä. Oo. Very avesome. Aina saa halutaan hypätä joka paikkaan. Mä kerroin tänään ruokatunnilla vai oliko se kahvitunnilla, että kuinka pienet sormet sulla. Ne ois pieni. Sepä ihanaa. Näin niinku... By the way. Juu. Mutta sä et Kun me puhuttiin tästä Joonaksen ja Anssin kanssa silloin viime viikonloppuna. Ja sitten Joonas oli vaan silleen, kuinka pienet sormet sulla oikein on? Ei se koko, vaan se mitenkään niitä käyttää. Ei. Bla. Hei, täällä on haulikko. Ei oo enää, eiks niin? Tässä on 2 haulikkoa. Hei, koittakaa sen mennä. Täällä on 3. Oho! Mitä sä tästä pääsee? Kuinka avuttomia voi olla? Siinä on tukki. Jos nyt yksi kerran. Joo, tosiaan yksi kerrallaan. Musta tuntuu, että vähän työnnetään toisiamme. Voi olla, että niin käy. Hypätkää No niin. kiven päälle, siinä on 1 haulikko, niin ottakaa sen. Ja täällä on sitten rynnäkkökivääri täällä. Ei, mä en kyllä nyt jostain syystä onnistu tässä. Jos me vaan kierretään nää. Voi pystyy näin kuin minä. Miten ne pystyy kiertämään? Juoksemalla ohi. Menemällä ohi. Ei tästä pääse pois, ne on pakko tappaa. Täällähän löytyy ei panoksia. Pois edestä! Ai niin, ei. Päinen maan. Toinen maassa. Mulla on panokset siihen. Mulla on Loppu vaan. Mä oon jumissa. Se tallas mut. Ei, se tulee tänne hakakkaa sitä perseelle. No niin. Missä se Joni on? Mä menin sen junan toiselle puolelle ja jäin jumiin sinne. Ottakaa tossa syrinkä. Missä? Niin ainakin tarvii tosta yhtä. Ei se kuntokeski. No more kunto. Jos tänne pääsis. Ei. Täällä on tän junavaunulla. Eli pääsihän sinne. Please wait until everyone, joo.
Aivan Niin. Jos Simon haluat nähdä nyt takuilla yllätyt. Tuossa on muuten S tuossa junassa. Sakun. Tervetuloa. Mia tekee paluun salkkareihin. Mia on kuollut. Ei se voi tehdä paluut. Nyt näyttää siltä, että Sledgehammer menee edelleen. Oh! Mitä? Ai saa ampua! Jaha. Lyökää sitä! No se Sledgehammer on se nyt sitten. Sieltä tulee kalsarimiehiä. Kuralla. Jaha. Saakeli, ai helkää. What? Hei, se ampuu meittiin. Tova, siinä. Älä viitti. Miten se oikeesti mahdollista? Miksi toi aina? Me mahdu tästä vitun saatanan reijästä. Auta meitä mihin, me ollaan... Ai ja missä? Nyt vaan koskettelet meidät ylös. Mä saat kosketella erityisen paljon. Ylielvytystä. Miksi musta tuntuu, että sä et kuulostanut kauhean innostuneelle? Kuulosti. Ok. Innostunut kun tässä pelissä voi. Ok. Ai se, tänne pitikin mennä. Ei, nyt me päästään sinne juna-asemalle, mä muistan tämän. Oh shit. Miten sä voit muistaa tämän, kun sä sanoit, Koska että sä tää oot on uusi skipannut chapteri, me ollaan Ai jaa, sitten okei. äskuiset kentät, niin tajusin vaan tästä. Farsaa! Okei. Lataaks me tätä nyt periaatteessa alusta asti? Joo, ihan niinku oikein. Niinku ihan oikein. Täällä on ase! Varokaa, sinne tulee... Täällä on 2 aseistettua miestä. Tällä on ase! Viimeisessä saapeli on ammuttu, nostakaa. Koita tunkee ulos täältä vitun junasta. Mua elvytetään. Missä nyt on joku? Tuolla. Täällä ampuu. Mulla ei niinku tippaakaan panoksia. Ei huomannolta saa sitten kerättyä näkään noita pistoolipanoksia. I do not have any panos. Täällä alhaalla on. I wanna have panos. En mä kyllä näe pistoolia tässä. Poliisi! Oho, Ai! ai perkele. Joo, siinä on toinen tässä näin. I want to feel your touch. Joo, ootas. Onsi olet seinän sisällä. Olen puoleksi seinässä. Everybody get in here. En mä haluu käyttää tätä panoksettonta asetta. Siis mikä Mikä gängi? Mäkin kuolin. Pitäisikö sua tulla koskettelemaan? Tervetuloa. Kuulostaa siltä, että... Täällä on switchbladeja. Tossa on panoksia. Syringe. Syringe! Tahdon syringen. No otas, mä otin yhden, mutta... Meillä on ihan samassa kaikki. Meillä on kaikilla samassa. Niin Paitsi, jos no eniten- Jooni nyt tarvii kaikista eniten. Jooni, Joo. ottiko syringe? En. Mulla onhan puhutaan sulle tässä. Just. Onks mä MVP? On se jippuri. Täällä on jotain switchbladeja. Mäkin haluan. Pudotan tän paskan pois. Mitä nää on? Niin näitä voi käyttää. Ahaa. Häh? No joo, siis kuvaus sanoo, että helppo käsitellä, mutta heikko. Niin no joo, se range on huono. Pitää olla vieressä. No niin pitää kalikallakin olla. Mut siis kalikka vai kumpi kannattaa olla mieluummin? Mä ainakin otin puukon. Mä otin puun. Juu, mä otin kanssa. Kuulostaa järkevältä. Katpas. Missä te ootte? Ja haluaa vain sinun kanssa Kumpaan sänkyyn. suuntaan? Kumpaan suuntaan? Tänne Siitä, suuntaan. niin vasemmalla. Ah.
Tää on tosi nopea tää puukko. Mm. Niin. Moottori saa. Please, be careful. Oi perä. Sänky, mutta nyt se moottori saa ensin. Missä se moddorsa on? Ihan juokaa. Jostain se tulee kohta. Se on... Siis onko se tuossa keskellä? Siellä ilmeisesti. What? Siis on jossain tuo Juu, keskihuoneessa. keskihuoneessa. Jolo! Älkää, ei! Jolo! Nytkö se tulee? Ei tuu. Otas, voinkohan paskoa tuon oven letkehän perille. Täällä! Huhhuh. Vittu. Täällä on Toi on niin häiritsevä toi äänikin kaiken lisäksi. Mitä täällä on? Syringa. Haluuko joku letkehän? Vähänkö miettikää oikeesti, kun poliisin työ ois tämmöstä? Sehän onkin sit, kun se maailmanloppu tulee. Tähän sä olit haluaa. Sieltä tulee piikkikäsi jalka. Ai! Varos! Oi perkele sentään. Oi perkele. Lataa... Jaa, se kuoli. Hyvä kun menee näppäimestä ihan sekaisin näppäimistä, tänään pitää vaan vähän kaikkea, kun yrittää ladata asetta äkkiä. Koskettelin sinä pojat ylös. No niin, hienoa työtä. Hienoa homoilua kaikilta. Danke. Alan ole jo ammattilainen. Voi. Oi vittu, kyllä niin. Kauhea huutona. Ihan turhaa huutava. Ui. Toisaalta kyllä mäkin saattaisin huutaa, jos 3 jannua on siinä ympärillä puukkojen kanssa. Meitä on 4. No mä en ollut siinä mukana vielä. Oh,